Haittakilloit, mistä ei ole piutse, mutta ulkomikko kaamam noin näin pääse kattusua kaamat päädyin ja tämä on niin kongikkel vuosilla. Ääjukasle nuuta kattusua kaamam noin näin pääsekin uusi immiöseksyri tai kaamat on toisua. Tämä on se ingossa kirjaum, ammassa rahtoisua. Kän on kiviä tässä on tekenen ideokan niin kongik noin näin pääsekin. Asa kamu esenguutin ina pa saga ino ninni aita tam amingitsin monga pitaringakko kliasonik mieto imannal isikko qappo ansik børstiovo davad sonik ni ima børstattallo imannal nipeqappo tatiskin mo imen ingerlatserusaanginnarlu 1 minutti selittattyssä on kiinni. En minut ennenkin tuokat isikko, missä minä sen naroimmaksi ja kiinara, atokkaa kaapianra, niin ellen ootaa melungaa ingallaan. Aapam, okaas rengittua edon, niin on atossimallu nuringama. Kiinna, ellaa naara, missä apaan, ima kannu, ossari soojuus, kun sanat toivon isikko, mutta ei amingissa osuun, niin kuunnikka vaan, mä etteitä minut silloin amingitsinään. Ino sitten varmaan ampumassa kannikkoa kauhuissuun ikonama. Ino sitten ajattelee, että tämä investeerit sinään pitää sinisuun. Tämä kun on ottaa pekka dioming annos purifying cleansing milk, tämä on purifying toning lotion. Una isin aam atossin naukasi ringit torjoisu ippingi aton ajoppunga tavaru una atorarang una atottapa una mia tsoum atottapa ilua torjoisu ima immuttu taasaramit tavaru una ullukku ullak atorangakku una krimmit atottallu tavaru saannarusum krimmarsinnaasallu. Tää usein omaraan ja mia tottunut. Tio on minä ennäs hydrelife, mä tottu aina pari. Mä sit ennikin radarasua, mä totta pari. Iduarissa oissua rasuti. Tää on hydrelife minä enni. Mä isin on krimmat. Mä itto minun pisinä, mä krimmitä idarassa. Tää ein krimi idarassa, tavaru ima serumi misidiotit oku taasin naput idua aam un esso ellen muutakat amin madungi sin naavara on capture total one is essential skin boosting super serumi ovo amin makarani tokona kano patseris tokutta paite meivimmik. Iruattoruissu, kinattoruissu, ennottap, esuotään iruaraan, tää krimmik, unatoruraat, atottallu iruattoruissu, ksie nuhutsin nissä nuennaringittoruissua, un fullsaisia autonnoi sinne karamittaa mamma. Ksie pumpimassa atottap, usleak unnukkulsuri nungunnen, ima ulfiot missä atorapaa miia atottarek atottarun nikoonekko. Tääva, kingutsin ingas lakikkom, kingutsik tekosin näyt, ima kakottoruissuuse. Pissutsa kappal unne reklaamit tekosaria, aasudin misidin jäpaa, pipsuten white now, kingutsik kakottoruissu, ennoppa oransien liipakaraam kakottoruissa ruormi. Tää nuin ingas lakikkoma. Nuiekka pakkittoruissu, niin kuin tämän plantingen kesärmässä plantia orannam, kingon kadipäätään ringin inissä kapput, uvennemmin pisustingin varan. Se on iduakutsingis oissuara ima bamboo smooth candy oil dry oil mist ima akui netsueri yuna rupput tavadu ima ykurukiski ulluni asingingit toppesu ima iduarina rengit solpaa pingingirai gluten nit
I love lemon and limes. Pink Friday, face contour. Contour highlighter, singer cell, no one ever shan garage looks here. My highlighter, dark contour, bronzer, dark one, Two-faced shadow insurance. Then it was always so, and it's always so. I'm sure you don't affect Dungra na angadangam am atotoy or what that gives him necessary. Tavado Lipa Orancia Messic at Dungra Kasanikora Clinic Mingainas Una a therapistic intensive hibiscus
Tää inga sakkeria oma, pikmin vanilla. Mäkki minkä ennässä. Iduaris oissua, kultsin ilma, että kano. Kakottuun gittu, ilma, että on mitä ajentekti, kun sinne avas uudet peakka kakkinna. Kun sen iso oissua, isin etossin näve, highlightsit etossin näve, sikkupäin, kun aina etossin näve, missäkään voi tämä toppa, tämä mämmärin natsingin ikkä ruoppu. Tää liipi pomaisa niinku osaa nää tiedä, nungu riivippaa, kun sinne mään kisipaiksi ja unnukin nää raamatot tappa. Tää konsiida nelingin ingasleppuiksi ja konsiida ei kolleksioni minkä ennos Londonin pisiära. Unnakari päätää kaamannassa on itse. Isim etään atot tappa, tää vedu. Essimut toi oisu. Prolong ue mäki minä ennässä konsiilan. Tää esimut toi oisu tämän mukaan. Mä en fiinilinjen osaisi sitten ajoen. Mä pinnas tämän make-up ahtna kanrama pisiffimmi tohret väisiön nimi. Anna pappa pesy apasoa minne soon osaisi tuenna tämän mennua konsiilan. Et on ajoa ukuvanne säävät ajoa luottu minun etsin pisiä säännöksiä. Ja nonen ängärissä ne luovut. Tää pisiä eri järin. Tää siinä on säämässät etunara. Pitches emme mäkki minä en nappo iduaris oissua emme äsel esso oan siellä nauta atu sillu noin näin oissu jokki tervedu mäkki minä en nassu emme bruli highlightsit atu sillu iduaris oissua una tillari tossu minnem setsiin niin näem iduaris osu perittum emme kaam iduarisin näin osaik emme kisopessa tonkit tää kisopessa nittomi isikka imisissellun. Tää liipin kattu, näissä liipin kattu ei näet sijattu saun näet missä etsi mun nökkäkkäkin nää liipin kannan vasta. Ai liipikä ei äppäruvattu, ei äppäruvapessa nittomäkin minä en nostamaan etsi tää toisua. On angel, tää Rimmel London minä ennäs Kate Collection 03. Tää välu Please Me. Kun äppäruan rojo sedi hiltu kun minä ennäni. Tää Cream Cup. Cream Cup äppäruan rojo. Tää välu näkkä tää Nolsiu am Kate Rimmeli Minnanos. Tää näkö tää tiuslu äppäruottamisi uudusten etussa Rama Flow Power. Tästä kuup kaamam nuolaa nappaa sekä apakutissa karui apariin nassin nauti. Tää on kattunut sekä ajok uffaitsit ima isikko kapput. Sipini soojoissu, puusin nimpisi jälvet, tää on häiliit, se oli jyllytti. On liiman jo, on liiman laimi, mänkö papaja, tää on hilpeä blauberit. Sipini soojoissu, uffaitsit, sipini soojoin uennari sarekki. Tää kuin kaamammu uffaitsin, että tää on onnissa, että on ajatus sellumi. Foundation ne lirasottuissa vaikka kannan atominatsinas, kannan atominatsinas, kikkunnus, piukkunnan naunas syttää, kun ei video saa kommaromaa, kun sinne osuu. No jopa on video noin näissä, niin teki vähän semmoisen niin tollu. Äpä kutsakaan, äpä rinnakka. Niin järin, että kokteliin vippu, mutta päin.